Moikka moi! Katsotaan tänään Avonin sekä Sokoksen tilaukset ja aloitetaan Avonista. Laittelen taas hintatiedot sitten tuonne lisätietojen boksiin ja aloitetaan huulikiilosta. Olen halunnut testata sitä Essenceen, onko se nyt Shine, kirkasta huulikiiltoa, mutta se on ollut vähän joka paikasta loppu, joten tilasin sitten Avon True-sarjan ihan tämmönen perus, tääkin kirkas huulikiilto sävyssä Clear. Ja tää on Glaze Wear Lip Gloss-sarjasta. Sitten nää on itse asiassa demotuotteena. Color Trendillä on tulossa uusia tämmösiä huulituotteita. Tää on sävy, muuta pelkkä nude ilmeisesti. Ja tää toinen on sävy light pink. Ja voisin swatchata nää. Nää on tämmösessä tosi nätissä punaisessa pakkauksessa. Tää on tämmönen hohtava. Ja tää on sitten tämmönen pelkkä punainen, missä näkyy kimallusta. Ja tässä on, olisikohan tää joku vanilja tuoksultaan. Tää on siis se nude. Tää on vähän rusehtava sävyltään. Ja sitten light pink. Ja tää on sitten selkeästi punainen. Ja näissä on varmaan, jo näissä on 2 grammaa tuotetta. Tuoksuu vähän mäkin huulipunille. Sitten puolisolle Cactus Rich suihkugeeli. Tätä on hiuksille sekä vartalolle sopiva. Ja itse sitten otin Lazy Days, missä on ylängiä ja tonkaviiniä tuoksussa. Ja tää on ihan perus suihkugeeli. Sitten Avon Care-sarjasta Avocado hiusnaamio. Tässä on vaikutusaika enintään 3 minuuttia. Ja käytetään pieni määrä shampoo pesun jälkeen kosteisiin hiuksiin. Tää on 400 millin purkki. Sitten demotuotteena on nyt syksyksi kautta jouluksi tulossa Foodworksille kausisarja. Tää on Vanilla Berry Moisturizing Cream with Red Currant Extract. Eli jalkavoide. Mulla on käytössä nyt viime vuoden Dermasilin joulukalenterista tullut minikoko, niin otan tämän sitten sen tilalle, kun loppuu tuo Dermasil. Ja tässä on tosiaankin ihan perus jalkavoide puhtaalle jalalle ja hierotan, kunnes voide on imeytynyt. Tästä oli tulossa myös nestemäinen kylpyaine ainakin, ja oliko kuorinta. Sitten Avon Advanced Techniques Nourishing Hiusseerumi. Tässä on Morokkan Argan Oilia. Ja mulla on käytössä nyt se, mikäköhän se oli. Se on sellainen tumma etiketti kumminkin, se hiusseerumi. Ja se alkaa olla jo jotain tässä kohtaa käyttöasteessa. Niin otin uuden jemmaan, mutta eri sarjasta. Sitten Cannabis Sativa Oil Transforming Oil to Milk Cleanser. Tää on yllättävän tämmöstä nestemäistä. Tosin tämähän onkin vaan öljyä, joka muuttuu sitten maitomaiseksi. Mutta otin tää nyt testattavaksi, että minkälainen on.
lähinnä tuoksuuntoon ja niin edelleen. Mutta minulla on nyt käytössä tämä Avonin se Jelly Cleanser. Sitten tilasin sukat. Nämä on one sized, eli sopii suurimmalle osalle. Ja nämä on pitkävartiset. Ja näissä lukee Wild at Heart. Täällä on kirahvi ja zebra. Ja nämä on, kantapää on niin kuin tuossa kohtaa. Eli nämä on ihan reilun kokoiset. Itse en tykkää nilkkapituisista sukista ollenkaan. Sitten A New Clinical Even Texture and Tone. Nämä on ne lappuset, kuorivat laput, joka toinen päivä aamuisin tai iltaisin. Käytetään pyörivin liikkein välttäen silmän ympärysaluetta ja kuivalle iholle. Käytetään ja sitten odotetaan muutama hetki, että koostumus imeytyy iholle. Ei saa huuhdella ja sitten laitetaan ne kosteusvoiteet ja ynnä muut siihen päälle. Mä olin nyt hyvässä tarjouksessa, niin ostin testiin. Sitten muutamia näytteitä muipusseja, mutta ne nyt ei ole kovin eksoottisia. Sitten Sokokselta, sillä oli kutsu kauneuteen päivät 6. päivä asti. Ja Sokoksen verkkokaupasta sai 3 tuotteesta sen, onko se nyt 20% alennusta, niin tilasin Garnier Skin Active kasvonaamion. Tämä on tämä, missä on tämä neste alhaalla ja kasvonaamio erikseen täällä ylhäällä. Tämä taitellaan ja sitten tästä hajoaa sinetti ja se neste menee sitten tuonne. Tämä oli itse asiassa minun viime loppuneessakin. Sitten Doven suihkumousse. Tässä on arkanöljyä. Ja halusin testiin myös Loctitanen Gel to Foam kasvoputsarin. Tämä sopii kaikille ihotyypeille, jopa herkälle iholle. Tässä on kurkkua ja tinjamia ilmeisesti. Ei tuki ihohoukosia. Tosiaankin sopii kaikille ihotyypeille. Avattuna säilyy 6 kuukautta. Ja tämä oli tämän tilauksen kallein tuote, 21 €, ja siitä saisin 20% sitten alennusta. Loctitanen tuotteita tulee aika harvoin itse ostettua. Ja täällä on sitten näitä hippusia lilluu tuolla seassa. Ja sitten vielä yksi tuote. Tämä oli jo tarjouksessa, niin tästä ei saanut mitään alennusta. Essien lakat oli, olikohan ne S-etukortilla 9,90. Ostin sävyn Don't Be Spotted. Ja tämä pitäisi olla nyt tämän vuoden syksykokoelmasta. Tämä on tämmöinen oranssi, missä on todella voimakas, ainakin pullossa, tuommoinen kultainen shimmer. Ja siinä olikin ostokset tällä kertaa. Nähdään taas seuraavalla videolla. Moi moi!